Tietokoneiden maailma on uusi ja salaperäinen. Salaperäiseksi se jää maallikolle, vaikka hän kuuntelisi esitelmiä ja luentoja päiväkaupalla. Tietokonemiesten kieli on ammattikieltä ja elektronitekniikka monimutkaista. Alan opiskelijat teknillisessä korkeakoulussa ovat yhdessä opettajiensa kanssa järjestäneet luentopäivät otsikolla Näköaloja tietokoneen vuosikymmenelle. Kansantajuista näidenkin päivien ohjelmassa oli perin vähän. Luennot olivat tarkoitetut nimenomaan liikeyritysten erikoismiehille. Otadata on meillä korkeakoulussa toimiva oppilaiden ATK-kerho. Me teemme monisteita oppilaille, järjestämme meille harjoittelupaikkoja. Meillä on oma kielilaboratorio ja muutenkin toimimme aktiivisesti. Viimeisenä esimerkkinä on nyt meneillään oleva Otadata 70 päivä. Ja päivillä esimerkiksi on näytteillä tällaisia terminaaleja. Tässä esimerkiksi on menossa jätkänsäkkipeli Tukholmassa olevan tietokoneen kanssa. Kuvallinen tietojen käsittely on tietokonealan uusin sovellutus, jolla tuntuu olevan lukemattomia käyttömahdollisuuksia tulevien vuosien yhteiskunnassa. Graafinen tietojen käsittely on eräs uusi tapa käyttää tietokoneita. Siis ihmisinähän me olemme yleensä tottuneet käsittelemään asioita ja ajattelemaan asioita kuvina ja kuvaa symboleina. Mutta tietokoneet ovat tähän saakka pakottaneet meitä ajattelemaan numeroissa ja kirjaimien muodossa. Ja tämä ei ole ihmiselle luonnollinen tapa käsitellä tietoja ja ajatella asioita. Ja nyt tämä graafinen tietojen käsittely, se liittää tietokoneeseen erään laitteen, niin kutsutun kuvaputken, jonka avulla pystytään, siis ensinnäkin tietokone pystyy esittämään tiedot ihmiselle kuvien muodossa, ja myöskin ihminen pystyy vastaamaan ja syöttämään tietokoneeseen tietoja kuvien muodossa. Onko tämä uutta nimenomaan Suomessa vai? No se on, siis 5 vuotta sitten suunnilleen tämä tekniikka luotiin maailmassa, mutta niin kuin aina tekniikan luomisen ja sen soveltamisen välillä kuluu tietty aika, ja voidaan siitä syystä sanoa, että nyt kun se otetaan käyttöön täällä Suomessa tänä vuonna, niin se on uutta sekä Suomessa että ulkona muuallakin maailmassa. Esimerkiksi kun piirrämme talon käyttäen tätä tietokoneen kuvaputkia, niin silloin me voimme liittää siihen samalla sen, että tietokone laskee, mitä tämä talo tulee maksamaan esimerkiksi. Ja voimme tällä tavalla, voi arkkitehti tai se talon suunnittelija, hän voi kokeilla erilaisia vaihtoehtoja siinä istuessaan sen tietokoneen kuvaputken ääressä.